Tech Pro Aviationin yksipaikkainen peltikone. Hämmästyttävä laite. Tää on oikeesti niinku, miten mä nyt sanoisin, tää on miniatyyri Cessna, niitattu alumiinirakenne. Saa valmiina, se oli joku 18 tonnia valmiina tai sitten alkaen 6 tonnia sarjana. Toimitetaan valmiiksi leikattuna peltiosina, ei muuta kuin liittikone käteen ja ruvetaan tekemään lentokonetta. Aika vaikuttava laite. Pystyy katsostamaan joko Ultrax tai sitten tuon kannustelukone taustalla. Sitten pystyy tekemään, tää on Saksassa 115 kilosen, mikä se onkin sitten se kevyin luokka, joka ei vaadi menikaalia eikä edes tupakinia. Kuultiin justi, että Suomessa on yksi tämmöinen tekijä ja odotellaan mielenkiinnolla, että miltä se näyttää ja missä näkyy eka kerran. Tosi makea laite.